Laituri Translandia, 10 minuuttia. Translandia, laituri, 10 minuuttia. VTS, Translandia, lähtöön 10 minuuttia. Harmaalokit ovat kokoontuneet laiturin asfaltille. On pimeää. Pimeää on vesikin. Liikkuu kuin muodoton eläin valonheittimin kylmässä, kellertävässä natriumin valossa. Kauempana mustan veden selässä välkkyvät tähdet. Väyläpojut valoineen. Lokit nuokkuvat tiiviinä ryhmänä johtajansa ympärillä. On kuoleman sanansaattajia. Ehkä ne odottavat, että juuri sillä hetkellä murtovesi kiemurtelee käärmenä johonkin alukseen, syleilee sen kuoliaaksi, ja lokit pääsevät nokkimaan herkkuaan. Lämpimiä ihmissilmiä suolavedessä. Baltika, kotipaikka Valletta, Malta, nukkuu unisena veden keinuttamana. Kiirettä ei ole. Tuulisina öinä köydet kestävät kyllä. Jättiläisten tulitikkuaskit kohoavat asfaltilla useiden kerrosten korkeuksiin. Sadat kirkkaat vanhaittimet ovat mustaa taivasta vasten kuin UFO-ilmalaivastot, tuoden kellertävän värin nelitrokesta sanaa. Minulla on 10 sähköisiä silmiä kuin kärpäsellä. Näen koko sateen hehtaarien asfalttilakeuden. Sen kuin kesken liikettä jäämättyneet lukit ja kurottajat. Näen lämpimän punaisen aallonpituuden ja kirkkaan vihreän. Oranssi sähkyttää tylsämielisenä taa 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 taa. Silmäni näkevät nurkan taakse. Ei ketään. Satamaradan kiskot kiiltävät rinnakkaisena nauhoina yhtyäkseen kaukana päältaan. Ja kaikin yllä tuo luonta kellertävä valo pimeydessä. Valo, joka näkyy kilometrien korkeuteen. Kaupungin vaisu yöveri virtaa vieressä. On kuin kaupunkia ei enää edes olisi. Todellisuus on se, minkä aistit kykenevät hahmottamaan ympäriltään. Miten hiljaisuus voikaan olla näin syvä ja kevyt? Miten hiljaisuus voikaan olla näin syvä ja kevyt? Syvä ja kevyt. Syvä ja kevyt. Syvä ja kevyt.